No niin. Nyt laittaa Sandelin testi 4 vuoden tauon jälkeen. Minä voin testata sitten saunassa muitakin erikoisoluvia, vaikka voitte ehdottaa mitään testata, mutta tänään voidaan testata Sandelsi. Ei haittaa, vaikka on kalliitakin oluita, kun näitä epurkkitolokulla juo kuin saunatestiä, niin... Ei perkele. Ja Sandelsille voi antaa suoraan 5/5 mitta. Kyllä Sandels on. 5/5. Kamera sillä, että minä en. Hän sinun pilluen. Mikä ruumiin osa? Mä tiedän, onko pilluhuulun osa, mutta silti. Otetaan vielä yhden. Se on 5/5. Voitte ehdottaa mitä aluvia testata, niin voi jo saunassa aina testata. Ihan jotta erikoisoluviakin, vaikka maksais 20 niin pullo, niin ei haettu. Kun Elia, mi poppa. Aina voi testata. Menehän leikkimään. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia. Jatketaan saunamista. Elia, mi on tulossa saunaan tissille. Elia, mi saunajuomat. Elia, mi saunajuoma on tissi. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia.